Nina Åström, sinä olet kokkolalainen filosofian maisteri ja kielten opettaja, jonka elämä on kuitenkin suuntautunut hyvin eri tavalla kuin monen muun opettajan. Sinä olet tullut tunnetuksi kristittynä artistina ja laulujen tekijänä. Syksyllä elämästäsi on ilmestynyt kirja Nina Åström toisin silmin. Mistä tällainen vähän erikoinen nimi, toisin silmin, ajatus tähän kirjaan? Se on vähän erikoinen ja musta hirveän hyvä nimi itse asiassa. Se voi käsittää itse asiassa kahdellakin tavalla. Siellä yksi tapa tietenkin voi ihan ajatella, että okei, että joku, joka ei tunne mua tai tunteekin ehkä tai ajattelee tuntemansa, niin näkee nyt sitten mut vähän toisin silmin tämän kirjan kautta. Mutta sitten se varsinainen iso ajatus siinä oli se, että mä oon ihan nuoresta niin kuin alkaen ehkä katsonut asioita vähän toisin silmin kuin monet niistä ihmisistä, jotka mun niin kuin vierellä on ollut tai siinä samassa ryhmässä. Ihan johtuen siitä, että mä oon suomenruotsalainen ja mä oon katsonut niin kuin suomenkielistä kulttuuria suomenruotsalaisen silmin. Ja sitten taas, kun mä oon kuitenkin kaksikielinen, niin sitä ruotsinkielistä kulttuuria suomalaisen silmin tai suomenkielisen silmin. Sitten myöskin, kun mä rupesin enemmän olemaan ulkomailla ja tekemään töitä, niin sitten mä tajusin, että mä rupesin katsomaan Suomea ihan toisin silmin. Ja sitten kun ne ulkomaanmatkat pikkuhiljaa rupesi menemään sellaisiin paikkoihin, jotka ei ollut edes vaan ulkomaita, vaan ne oli todella erilaisia paikkoja mihin tahansa länsimaahan verrattuna, niin sitten mä tajusin, että nyt mä katson vähän niin kuin tätä omaa elämääni ja länsimaisuuttakin ja yleensä elämää toisin silmin. Ja kristittynä, niin kuin sellaisesta niin kuin Jumalan todellisuudesta käsin, niin mä huomaan, että mä oon ruvennut katsomaan asioita hyvin toisin silmin. Se on vähän niin kuin semmoinen kaksoisvisio tai semmoinen niin kuin nää niin kuin kahta asiaa vähän niin kuin samanaikaisesti. Monia merkityksiä tällä termillä toisin silmin. Kirjassa kerrotaan, kuinka sä kasvoit lapsuuttasi ja nuoruuttasi siellä Kokkolassa, aika pienessä turvallisessa rannikkokaupungissa. Mutta sieltä sitten pikkuhiljaa tiesi lähti avautumaan maailmalle niin, että nyt vuosien jälkeen olet esiintynyt 30 eri maassa ja varmaankin noin lähes 1000 konsertissa, suurin osa niistä ulkomailla. Miten Kokkolan nuoren tytön tie maailmalle avautui? Pikkuhiljaa tietenkin, mutta aina pydettiin jonnekin ja sitten taas se johti johonkin toiseen asiaan, mutta varmasti sellainen ensimmäinen oli 80-luvun loppupuolella, kun mä pyydettiin Hollantiin sellaisen Christian Artist-tapahtumaan, seminaariin. Tämä oli 80-luvun lopulla ja sieltä sitten avautui Euroopan työkuviot ja sitten siitä Amerikka ja sitten pikkuhiljaa sen jälkeen, no sitten oli paljon muita kuvioita siinä välissä. Sitten rupesi niin kuin tämä itä avautumaan, että nyt on sitten tosiaan ollut niitä maita paljon. Ja Suomen lisäksi tietenkin, Suomessa on paljon keikkoja, mutta varmaan semmoinen lähemmäs 1000 keikkaa ulkomailla. Hyvin erilaisissa paikoissa. Kaikilla näillä matkoilla musiikki on ollut hyvin oleellinen osa sinun elämääsi. Mikä oli sinun ensimmäinen kosketuksesi musiikkiin? Se oli varmaan silloin, kun mä olin siis pieni, mä olin varmaan 7-vuotias ja me oltiin Turussa siellä, mistä mun äidin puolen sukuni on, niin me oltiin siellä yhdellä sellaisella mailatädillä siellä ja heillä oli piano ja mä menin sinne, niin kuin pienet lapset menee ja pimputtelin sitä pianoa ja innostuin siitä, että mä sanoin, että mä haluan pianon. Ja sitten mulle ostettiin pianosta, mä voisin mennä pianotunneille. Siitä se lähti. Sitten sä aika varhain teiniässä aloit jo vähän niin kuin tehdä omia laulujakin. Miten se lähti liikkeelle ja kerro vähän myöskin siitä, miten sinun laulusi sitten myöhemminkin syntyivät. No joo, se meni sillä tavalla, että kun mä olin ensin, niin kuin kuuluu, niin menin pianotunneille, enkä oppinut koskaan soittamaan niin kuin nuoteista. Se oli todella hankalaa ja mä huomasin sitten, että mulla oli varmaan kuin tietty hahmotusvaikeus siinä. Se oli tosi tylsää ja mä lopetin koko sen soittamisen, kun mä sitten tosiaan siinä varhaisteininä rupesin kuuntelemaan enemmän popmusiikkia ja sitten mä tajusin, että hei, mähän voin korvakuulolta soittaa ja mähän voin laulaa samalla, kun mä soitan. Ja sitten se niin kuin siitä lähti niin kuin menemään se asia eteenpäin. Ja tietenkin, kun sä soitat korvakuulolta, niin sä koko ajan improvisoit. Tavallaan se on sitä niin kuin pientä sävellystä koko ajan, mutta siitä ei ollut sitten enää kovin pitkä matka siihen, että joskus siinä, kun lähdin 20, niin rupesin tekemään sitten varsinaisesti omia kappaleita. Ja
ja sillä tiellä on. Sä teet niistä audiotallenteita aina, kun sävelet niin, jonkun. Kerro vähän siitä tekniikasta. No se on siis ihan, jotenkinhan ne täytyy dokumentoida, siis ihan vaan sen takia, että sä muistat. Että kyllähän mä voin sitten taas soittaa sen saman sävellyksen tai tehdä sen saman, mutta niinku se ei tule ihan samanlaista. Että jos mä teen jotain, mitä mä tykkään, että tämä oli hyvä, niin on pakko niinku tallentaa se jollain tavalla. Että se on ihan siis joku, mikä rakkine sinne sitten sattuukin olemaan, niin se otetaan siihen apuun. Ja paljonko sulla on omia lauluja? Niitä on varmaan semmoinen yli 100 on silleen rekisteröity. Musiikki-ihmisiä kiinnostaa aina tällaiset genret ja määritykset, että minkälaista musiikkia kukin esittää. Ja olen huomannut, että sinuakin tituleerataan jossakin gospel-muusikoksi, että ehkä ihan sitä kaikilta osin sillä tavalla allekirjoitan. Miten sä itse määrittelisit itsesi artistina ja kristillisen hengellisen musiikin tekijänä? Joo. Mä ymmärrän totta kai ton gospel-musiikki, gospel-laulaja ja genre sillä tavalla, että sillä halutaan sanoa sitä, että mä oon kristitty ja että se tulee esille mun musiikissa. Se on se, mitä sinä niin kuin halutaan sanoa, mutta jos puhutaan genrestä, niin gospelhan on ihan oma genresä ja se ei ole mun musiikkia ollenkaan. Ja mun on ollut kauhean vaikea niin kuin sitä myöskin määritellä. Jos on semmoinen oikein iso katto siihen tai sateenvarjoa, niin se olisi varmasti pop, mutta popin allehan kuuluu todella paljon, että nyt ei puhu siitä klassista musiikista. Se on pop, folk, ihan ripausjatsiakin, bluesia, siinä voi olla vähän soulia, vähän etnoa, että se on niinku. Ja kun siihen tuodaan vielä hilja-aaltoisen runoihin sävelletyt laulut, niin aika niin, laaja valikoima. Niin, ja se niinku tavallaan tyylejäkin. Joo, ja se niinku muotoutuu siinä, se muotoutuu tietysti levyillä tietynlaiseksi, mutta sitten ihan siis live-tilanteessa ihan siinä, että ketä meitä on siinä soittamassa, mitä yleisö sieltä meille kommunikoi ja kaikki tällaista, niin se muotoutuu. Se, kaikki se, mitä meillä on niin kuin matkalaukussamme mukana, aivan, kaikki se vaikuttaa aivan siihen. No kevät 2000 oli sinun elämässäsi varsin erikoista aikaa. Sinut ehkä monien mielestä hieman yllättäenkin valittiin Suomen edustajaksi Tukholmassa toukokuussa 2000 pidettyihin Euroviisuihin. Ja monet sinut muistavatkin Euroviisu-edustajanamme. Niina, nyt kun sä jälkeenpäin vuosien jälkeen mietit Euroviisuja, niin minkälainen kokemus Globenilla Euroviisussa laulaminen sinulle oli ja mikä se merkitys on sitten näin jälkeenpäin sinun urallasi ollut? Se oli hyvä kokemus. Sitä voi ottaa semmoisia adjektiiveja, että hyvä ja työntäyteinen, siis todella todella työntäyteinen kokemus, opettavainen. Se opetti mulle paljon ihan itsestäni tästä työstä, se opetti paljon mediasta, se opetti paljon myös siitä yhteistyöstä. Myöskin niin kuin Suomessa sitten mä huomasin, että Suomessa niin kuin kristityt tuki mua hyvin paljon siinä. Niin sellaisista ihmisiltä tahoilta, mitä mä en tuntenut ollenkaan, niin mä tajusin, että hei, tätä tehdäänkin yhdessä nyt. Se antoi mulle hirveästi uusia mediakontakteja, se antoi mulle uusia keikkoja, koska sä oot syntyvä artisti, niin sä tarvitset näkyvyyttä, koska siitä ne keikat tulee. Jos ei kukaan tiedä, kuka sä oot, niin silloin niitä keikkoja ei ole. Eli niin kuin lähtökohtaisesti se on aina hyvä juttu. Tietenkin siinä voi olla huonoakin puolia, mutta lähtökohtaisesti. Mä opin niin, median kanssa kommunikoimisesta paljon. Ja sitten mä huomannut, että jälkeenpäin ne asiat, mitä mä oon nyt niiden vuosien aikana, ehkä 16 vuotta sitten tehnyt, niin mä en osannut aavistaa, mihin kaikkeen se vaikutti. Ja mitä ovia se avasi, mitä mä en todellakaan olisi voinut aavistaa. Että niin kuin jos joku olisi sanonut silloin, niin mä olisin pitänyt vähän hassuna. Paljon myönteisiä merkityksiä, jotka avasi ovia sun kristityn artistin urallasi. Joo. Mutta varmasti monet suhtautuu tavallaan myöskin kriittisesti, että kristittynä laulajana menet Euroviisuun. Tuliko sulla yhtään kriittistä palautetta? Hyvin vähän. Mä muistan itse asiassa vain yhden kirjeen, jonka mä sain, jossa ihan moitittiin sitä, että miten mä voin kristittynä tehdä, niin kuin mennä tollaiselle areenalle. Että mä koin itse niin kun se lähtö sinne oli, se miten me mentiin sinne, mun manageri hollantilainen, joka siihen aikaan manageri on kristitty siis myös, ja se oli hänen ideansa siinä. Me ihan siis rukoiltiin sitä alussa, pyydettiin johdatusta siihen ihan tietyllä tavalla, ja koska me nähtiin, että se meni, että oli ihan selkeästi johdatus, että tämä ei niin kuin muuten voi mennä näin, että tässä on ihan selkeästi Herralla, niin kuin hän on sanonut, miten tämä menee. Niin silloin minulla oli myöskin hyvin turvallinen olo siinä. Minun ei tarvinnut miettiä, että
Että vaikka se on, niin, olo. Ja vaikka se on niin kuin mun sellainen omin genre, eikä omin sellainen niin kuin areena, niin mä tiesin, että nyt tässä meidän kuuluu nyt olla. Ehkä ei sitten enää myöhemmin, mutta nyt. Sinä edustit upeasti siellä meitä suomalaisia ja tuloskin oli ihan hyvä. Mutta sitten Niina, tässä kirjassa sinä kerrot aika monessa kohtaa nuoruudestasi, teini-iästä, jolloin kävit rippikoulun, jolloin hengelliset asiat alkoivat sua herättää. Ja se oli aika pitkäkin se sinun Jumalan löytämisen prosessisi. Kerropa vähän tästä, miten löysit Jumalan elämääsi ja miten tulit uskoon? Joo, se on kyllä täysin hänen ansiotaan, koska jos se olisi jäänyt musta kiinni, niin se olisi kyllä jäänyt varmasti kesken, mutta niinhän se onkin tietenkin, että se on hänen ansiotaan. Mä menin rippikouluun sitä ennen jo. Mulla oli yksi sellainen uskova ystävä, joka oli tullut uskoon. Ja mä tiedän tietenkin, että hän rukoili ja he rukoili mun puolesta. Ja rippikoulussa, missä mä muualla, siis Kokkolaissa oli herätystä siihen aikaan, ja mä sain kuulla Jeesuksesta, niin mä tajusin, että tämä on totta. Se oli sitä mersuherätystä. No se oli sitä mersuherätystä. Mulla sitä mersua ei ollut, mutta se oli hirveästi tapetilla. Mistä Kokkolan mersuherätyskäsite tulee? Se tulee siitä, että siinä oli, siis siihen tuli paljon ihmisiä uskoa ja monenikäisiä monenlaisia, mutta siinä oli aika paljon sellaisia tunnettuja kokkolalaisia merkkihenkilöitä tai ehkä varakkaita tai jotenkin muuten sellaisia, joku tietty asema. Niin siitä tuli se mersuherätys. Muistelen, että siellä oli Jaarne Kallista ja Sakari Oravaa ja tällaisia. Joo. Valtakunnallisesti tunnettuja nimiä. Joo. Kun luin tätä sun kirjaasi, niin minua tässä yllätti, monetkin asiat yllättivät ja toisin silmin siitä alkoi sinuakin katsella, mutta yksi asia, mikä yllätti, oli sellainen tietynlainen tiukka pipoisuus, joka liittyy sinun varhaisiin uskon vuosiisi. Miten sinä sellaiseksi ajauduit? Joo, se... Ja miten se ilmeni, tämä tiukkapipoisuus? Joo, mä luulen, että se on itse asiassa aika luonnollinen kehitys, se on väärä sana, mutta sellainen aika tavallinen kehitys. Mä tulin siis uskoon sitten loppujen lopuksi sen mun vastaanpanemisen jälkeen, joka kesti jotenkin vuosia, 17-vuotiaana. Ja siinä... Se tapahtui Kokkolan Tuomas-kahvilassa. Joo. Aivan. Ihan siellä niin kuin epädramaattisesti vaan yhdessä yksin ollessani siellä sanoin Jeesukselle, että nyt... Nyt en pane enää vastaan. Siinä sitten semmoisessa tietyssä auvussa varmasti meni semmoinen vuosi, mutta sitten niin kuin niin monelle muullekin mä uskon käy, on semmoinen, että okei, nyt mä oon sitten uskossa, nyt mun pitää olla kiltti tyttö, nyt mun pitääkin olla sitten kuule kiva. Ja tehdä sitä ja tätä ja miellyttää Jumalaa ja tehdä näin. Ja, se niin kuin, ja sitten kun oli niin kuin itsellä tavallaan niin kuin jonkunlaisia tykötarpeita siihen, niin se niin kuin jaksoi ja osasi tehdä asioita ja silleen. Ja niin kuin monta semmoista, niin kuin, tiedätkö nuorena on semmoinen, että joo, minä kyllä tiedän ja minä osaan. Ja se, niin kuin, se meni sellaiseen oikein niin kuin oravan pyörään. Siinä meni aika monta vuotta. Ja se vaan niin kuin kiristyi. Kaikki piti tehdä just oikein. Ja mun piti tietää kaikki ja mun piti myös tietää, miten kaikki muutkin ajattelee. Ja se oli niinku, se oli raskasta ja mä en päässyt siitä itse pois. Ja mä uskon, että se oli tosi raskasta muille myöskin katsoa. Semmoisena vähän jälkeenpäin huvittavanakin yksityiskohtana siinä kerrot, että kun sinulla oli hääpäivä ja valmistaudut hääpäivään, niin kävit kovaan sisäisen kamppailun, että voitko laittaa ripsiväriä. Joo. Se on ehkä ajankuvaa ja myöskin sinun hengellisen ajattelusi kuva niiltä vuosilta silloin. Se on hyvin tyypillistä. Joo. No sitten niin kuin monilla ihmisillä, varmaan meillä kaikilla ja myöskin sinulla niin kuin tässä hengellisessä elämässä on erilaisia jaksoja ja vaiheita ja siinä kasvetaan. Löydit pikkuhiljaa sitten oman laulajan tehtäväsi, olit laulajana hengellisessä tilaisuuksissa keikoilla ja sitä sinulta odotettiinkin, mutta sitten tämmöinen laajempikin kutsumus alkoi sinussa vahvistua. Miten Jumala kutsui sinut omaan palvelustehtävääsi. Mitä siinä tapahtui? Se on aina sellainen hidas prosessi ja varmasti siinä ihan alussakin, kun mä rupesin niin kuin esiintymään ihmisille, siis laulamalla, niin mulla oli sellainen aika niin kuin nimeämätön ja vielä sellainen niin kuin jotenkin määrittelemätön halu, että mä haluaisin, että ihmiset tulee uskoon ja niin kuin, että Jeesusta tässä niin kuin pidetään esillä, Jeesusta kommunikoidaan, mutta se oli niin
se oli niin sellaista hakemista vielä ja sillä tavalla, siis sehän liittyy totta kai sun omaan henkilökohtaiseen niin kuin uskonelämän kehitykseen ja niin kuin kehitykseen ihmisenä ja nehän kulkee käsi kädessä, niin pikkuhiljaa mä tajusin, kun mitä enemmän mä tapasin ihmisiä ja tietenkin sitten näin elämää ja näin itseäni, näin muita, niin mä tajusin, niin kuin, että mistä tässä on kysymys oikeasti, mitä mä haluan tässä kommunikoida ja sitten pikkuhiljaa mä tajusin, että okei, musiikki on yksi tapa kommunikoida sellaista, mikä on tärkeää, mutta on paljon muitakin tapoja tehdä sitä. Ja itse asiassa se onkin niin, että mitä tahansa sä teetkin, millä tahansa tavalla sä kommunikoit sitä, mikä on sulle tärkeää. Mulle se on Jeesus. Mm. Niin se pitää olla sellainen niin kuin yksi paketti, sellainen kokonaisuus, joka niin kuin, tavallaan missä niin kuin kaikki ne eri säikeet osoittaa samaan suuntaan. Et sen täytyy niin kuin kaiken kaikkiaan kommunikoida samaa asiaa. Ja se on niinku sellainen, mitä mä oon halunnut kehittää ja niinku, joka on niinku mun mielestä mennyt eteenpäin siinä. Mä oon enemmän tajunnut, että okei, tää on se, mitä mä haluan. Eli jos mulla annetaan 10 minuuttia ihmisen kanssa, niin mä luulen, että mä tiedän, mitä mä sanon. Alkoiko se niinku näistä laulujen välissä olevista juonnoista, se, sä olet jutella tämmöisiä ajatuksia ihmisille? Joo. Siitä se niinku alkoi, ja koska siinä oli niinku, tavallaan siinä koetaan, että siinä on joku tarve tehdä sillä tavalla, mutta et, sitten se oikeasti rupesi, että mitä mä sanon tässä välissä. Ilkka Puhakka on kertonut, että kun Venäjän vankilassa oli hänen kanssaan, että hän alkoi kiinnittää huomiota, että sinussa oli kasvanut tämmöinen evankelista. Sinä omalla persoonallisella tyylilläsi puhuit ihan kuin evankelista puhui ja olit löytänyt semmoisen oman tapasi. Olet sä itse tietoinen, kuinka selvästi tästä tällaisen kutsumuksen vahvistumisesta? No siinä vaiheessa varmasti just kun oltiin vankiloissa, ruvettiin siellä käymään, niin se rupesi niin olemaan aika vahva. Ja mä sain olla just esimerkiksi Ilkka Puhakan siinä niin kuin oppilaana ja nähdä sitä, niin kuin, että miten sellaista tehdään. Ja myöskin miten se voi tehdä niin kuin persoonallisesti. Hänkin tekee sitä oman persoonansa kautta ja jokainen tekee sitä oman persoonan kautta. Ja myöskin sillä tavalla, että yhtäkkiä onkin vaan, sulla onkin vaan 7 minuuttia. Mitä mä oikeasti haluan sanoa, miten se sanotaan, niin se rupesi niinku ihan selkeästi. Ja mulla rupesi niinku, suunnilleen maata kuopimaan, että hei, nyt mä haluan, hei. Minulla on monenlaisia hyviä muistoja Venäjältä Niinan kanssa ja tietysti Kaarlen kanssa ja monien muiden kanssa, jotka liittyy aina siihen ryhmään. Se oli semmoinen isompi ryhmä, minkä kanssa me liikuttiin. Niitä muistoja löytyy niin vankiloiden ulkopuolelta, niistä matkustamisista ja eräs lentokone matka semmoiselle alueelle, jonne ei päässytkään, mutta kun lentokoneella ei maitse eikä meritse, vaan lentokoneella siihen vuoden aikaan, niin se oli jännittävää. Mutta vankilat itse asiassa, joka oli tämmöinen meidän ydintyökohde, niissä mä huomasin heti ensimmäistä kerrasta asti, että Niinalla löytyi semmoista tiettyä nöyryyttä. Ja samalla aikaa tiettyä rohkeutta tulla niiden ihmisten eteen ja olla siellä aidosti sellaisena kuin hän on. Ja mä luulen, että yksi semmoinen suurin voima, mikä hänen työssään niissä vankiloissa on ollut ja tänä päivänä on, että hän on vahvasti ja reilusti sitä, mitä hän on. Hän ei yritä muuta olla ja hän niin kuin siinä tilanteessa kohtaa nämä ihmiset. Ja tietysti kaikki sellaiset on hyviä muistoja, kun saatiin kohdata näitä vankeja, olla heidän kanssa tekemisissään, keskustella, heidän kanssaan jakaa. Ja sitten kun me lähdetään tämän meidän oman porukkamme kanssa pois niistä vankiloista, me tullaan yhteen ja ikään kuin jaetaan se tilanne ja kokemus, mikä meillä on ollut. Ja se valtava kiitollisuus siitä, mikä yleensä syntyy ja jää päällimmäiseksi, kun ollaan saatu olla julistamassa evankeliumia. Ja sinun tämä elämäntyösi sitten tosiaan suuntautui ei viihdekeikoille, tanssipaikoille ja ravintoloihin poplaulajaksi, ei myöskään kouluun opettajaksi, vaikka olet opettanutkin paljon, mutta sitten kutsumus vei sinut tien päälle ja laulamaan ja kertomaan evankeliumia ihmisille. Kuinka paljon sulle tulee vuodessa tällaisia keikkoja ja matkapäiviä? Mulla on varmaan näinä viime vuosina ollut matkapäiviä semmoinen 120. Aika paljon poissa kotoa. Mm. Se mulle ihan riittää. Hyvin erikoinen puoli sinun tämmöistä palvelutehtävääsi ja uraasi on ollut sellainen, josta suoraan sanottuna mä luulen, että Suomessa ei paljon tiedetä. Okay. Se on se, mitä sä olet tehnyt vankiloissa ulkomailla.
Ja kaikki alkoi siitä, kun Euroviisujen jälkeen sinut pyydettiin Venäjälle. Miten tämä vankiloihin Venäjälle lähtö oikein tapahtui? Mm. Joo, se oli samana vuonna vielä, kun oli ollut Euroviisut ja Reijo Klinu-Loikkanen ja Ilkka Puhakka pyysivät mukaansa. Ja mä olin ensin siis todella nihkeenä. Mä olin suurin piirtein, niin kuin, että enpä usko, että onko mä niin kuin vankila ja vankilistan näköinen. Eikä mulla ollut niin kuin minkään, koska mulla ei mitään taustaa siihen. Se oli ihan uusi maailma. Niin, aivan uusi maailma ja en mä niin kuin kokenut, että mä... Musta on mitään hyötyä myöskään, koska mä en ymmärrä sitä maailmaa. Eikö sä pelottanut sinne? No mä oon vähän niin kuin pelotti ja sitten mä ajattelin, että se on vaan niin kuin, joo vähän pelotti. Siinä oli semmoista kaikkea, että sitten mä oon nainen, että, niin kuin, että nämä on niin kuin miesvankiloita, että ei, miten järkeä siinä on. Ja se on niin kuin, että mä vaan suurin piirtein pyöryn siellä sitten. Että se on ihan niin kuin turhaa ja typerää ja vähän pelottavaakin ja sitten ei. Mutta hei, vaan sitten kuitenkin he sanoivat, että rukoile sitä asiaa, että kysy sitä Herralta. Ja totta kai mun pitää kysyä, koska hän on mun Herra, niin pitäähän mun kysyä, että ehkä hänellä kuitenkin olisi joku ajatus tässä näin. Ja niin hänellä sitten olikin. 2000-luvullahan tämä laajeni, tämä sinun vankilatyösi ihan tavattoman laajalle. Barentsin mereltä, Mustanmeren merelle ja Suomesta jonnekin Tyynenmeren rannalle, Vladivostokin. Kiinan rajaan tuntumaan, mielettömän laajia alueita ja myöskin sitten Baltian maissa ja muissakin maissa. Kuinka monessa maassa sä olet käynyt ja kuinka monessa vankilassa näitä vankilakonsepteja pitää? No jos mä nyt olen vaikka sanotaan nyt 30 maassa tehnyt yleensä töitä, niin ehkä 10 maassa mä olen tehnyt vankilatyötä. Sitten jotenkin näistä 10 maista on sellaisia, joissa mä oon tehnyt paljon, eli niin kuin tyylin Venäjä ja Ukraina on ehkä sellaiset niin kuin top 2. Eniten siellä. Joo. Ja kaiken kaikkiaan, ja sitten näihin kuuluu vankilat ja sitten tällaiset niin kuin, parantolat, rehab, niin kuin me sanotaan. Huumeparantoloita ja joo, muita. Huumeparantoloita, joo, huumeparantoloita. Niin useasti on aika paljon samaa niin kuin asiakaskuntaa myöskin. Niin tämmöiset laskettuna yhteen, niin semmoinen varmaan lähentelee 300 eri vankilaa ja sellaista rehabia eri puolilla maailmaa. Voin kuvitella, että sinulla on näillä reissuilla tullut monenlaisia kokemuksia. Onko joitakin kokemuksia, jotka on jäänyt erityisesti mieliin ja kohtaamisia vankiloissa? Joo, niitä on paljon ja niitä on mulla tuossa niinku verkkokalvolla. He tavallaan kulkee mun mukana koko ajan, mutta mä voisin nyt, ja jostain aika hiljattainkin, oltiin Pietarin alueella. Tämä oli tällaisia parantoloita. Ja yksi semmoinen oikein iso huumeparantola ja tuttu paikka mulle ja tuttu myöskin se johtaja. Ja mentiin sinne. Meillä itse asiassa oli semmoinen tilanne, että meillä oli suunnitelmat muuttuneet aika paljon ja meillä oli tarkoitus mennä sinne. Mutta sitten joka tapauksessa sinne me mentiin sitten tähän parantolaan. Ja olikin vähän semmoinen, niin kuin, että saas nähdä, mitä tästä tulee. Ja se johtaja siinä mua sitten ohjeisti ennen kuin aloitettiin, että nämä porukat tässä niin on hyvin niin kuin nihkeitä Jeesukselle ja sille, että tässä ei niin kuin... Tässä ei oikein ole niin kuin mennyt läpi tämä, mitä he on yrittäneet, koska he pitää selkeästi kristillistä sanomaa esillä siinä ja toivovat, että ihmiset tulisivat uskoon. Tietenkään sitä ei voi pakottaa, mutta okei, me aloitettiin sitten konsertti siinä ja mä sitten tein sen evankelistan työn myöskin siinä niin kuin laulujen lomassa ja vein sitä juttua eteenpäin. Ja sitten mä ajattelin kuitenkin, että okei, ja mulla oli siis tulkki tietenkin siinä, ja että mä teen nyt kuitenkin sellaisen kutsun siinä lopussa, että mä pyydän, että jos he haluaa lähteä seuraamaan Jeesusta, koska mä olisin esitellyt ihan selkeästi sen tien ja mistä on kysymys ja myöskin sen, että se on täysin vapaaehtoista, että tässä ei ole niin kuin mitään, ei tarvitse muorota tässä miellyttämään eikä mitään sellaista. Ja mä muistan vielä sen tilanteen, kun mä ajattelin, että saas nähdä, mitä tässä käy ja mä puhun näin ja mä niin kuin teen sen rukouksen siinä, niin kuin, että he on mahdollisuus antaa elämänsä Jeesukselle. Ja sitten tulkki tietenkin kääntää sen. Mä sanon sen osissa, tulkki kääntää taas osan. Ja sitten mä sanon, että jos täällä on joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin nosta käsi ylös. Ja siinä mä olin vielä vähän, että näin. Ja, niin kuin, että, ja sitten mun täytyy odottaa sen verran, totta kai tulkki sitten kerkee sanoa sen. Niin mä niin kuin vielä niin kuin katon siinä, niin porukka kaikki istuva ja kuuntelee ja tulkki tulkkaa. Heti kun tulkki on sanonut viimeisen sanan, niin 20 kättä suurin piirtein nousee ylös sieltä. Mä aina, all right, kiitos Jeesus. Niin kuin se oli aivan uskomatonta. Jumalan vaikutusta. Mä olin siinä ihan niin kuin pikku koiranpentuna siinä ja niin kuin Pyhä Henki tekee, mitä hän haluaa. Vankiloissa varmaan oli myöskin monenlaisia vankeja, jotka sitten
tulivat juttelemaan ja kohtaamaan. Joo, joo, siellä on tulee paljon ihmisiä uskoja ja tulevat juttelemaan. Ja, Mutta kun tietää vaikkapa Venäjän syrjäalueiden maanteiden kunnon ja monet tämmöiset realiteetit, ehkä niissä majapaikoissakin, niin voi kuvitella, että työ on ollut myöskin aika vaativaa ja raskastakin. Muistan yhden kuvauksen, missä kerrot, että lensit ensin Helsingistä Moskovaan, sitten Moskovasta lensit välittömästi 8 tunnin lennon Blagoveshchenko, se kaupunki oli Venäjän kaukoidässä, ja kun sinne tulit melkein jo Kiinan rajalle, niin sitten hyppäsit junaan ja matkustit suoralla matkalla vielä 13 tuntia junassa. Ja kun sieltä junasta astuit ulos, niin huomasit seisovasi pimeässä lumihangessa helmikuun 30 asteen pakkasessa. Joo, ja siis 40. Nyt 40 puhutaan astetta. Siis todella. Aika niin hurjaa kuvauksia. Niina, kerro nyt rehellisesti, mikä tässä työssä on ollut raskasta. Siinä on täytynyt myöskin tuntua välillä vaativalta. Siinä on pari asiaa. Ihan selkeästi matkustaminen. Se, että se mitä ihmiset näkee mun tekevän, niin sehän on jäävuoren huippu. Niin. Jos ajattelee yhtä päivää, missä on työpäivä. Siis siihen kuuluu hirveästi matkustamista, odottamista, notkumista. Esiintyminen on vaan pieni hetki. Aivan pieni osa ja niin kuin epäsäännöllisiä työaikoja, öitä, niin kuin tiedät kaikkea tällaista ja niin kuin epämukavia työaikoja niin kuin todellakin. Ja sitä, että on kotoa poissa ja se on sellainen ehkä suurin sellainen yksittäinen. Sitten siinä on kaikkea tällaista, että sä et voi tehdä tätä työtä ilman, että sut tunnetaan, koska muuten sulla ei ole tätä työtä, niin kuin keikkoja ja sillä tavalla, sä ajattelet koko tätä työtä. Niin se, että sä oot julkinen henkilö, niin se taas tarkoittaa tiettyjä asioita ja mä niin kuin hyvin selkeästi tiedostan sen vastuun ja sen, että mä oon jollain tavalla niin kuin sille luupin alla. Koskettavaa tässä sun kirjassasi Niina Åström toisin silmin on kuvaus myöskin siitä, kun teidän tyttäret oli pieniä, oli kouluikäisiä ja läksit aina Hollantiin ja olit useitakin päiviä poissa kotoa ja taistelit aina jotenkin sitä sisäistä kamppailua oman kutsumuksen kanssa ja kysyit itseltäsi, että onko minulla pienten lasten äitinä oikeus kulkea kutsumuksen polkua tällä tavalla. Haluatko siitä jotain kertoa, siitä kamppailusta? Se on ollut pitkä kamppailu ja jollakin tasollahan se niin kuin, mä ajattelin, että tulee varmasti semmoinen päivä jossakin kohdassa, milloin se, että kaikki on ihan selvää ja siitä ei koskaan tarvitse kamppailla, mutta mä uskon, että jokainen, joka tekee tätä työtä, tunnistaa sen kamppailun. Mutta kyllä mä myöskin niin kuin, samalla kun mä kamppailin sen kanssa, niin mä tajusin, jossain kohdassa myöskin tajusin sen, että tämä on mun kutsumus. Ja se, että sulla on annettu kutsu johonkin asiaan. Niin mä ajattelen niin, että se tarkoittaa sitä, että se on mahdollista, että siihen on annettu ne tykötarpeet, mutta se ei välttämättä silti ole helppoa ja se luultavasti ei tule olemaan helppoa useimmiten, mutta siihen on mahdollisuus. Kutsumuksen tie tarkoittaa myöskin sitä, että joutuu ehkä kuolemaan joillekin inhimilliselle toiveelleen ja inhimilliselle elämän hyvillekin päämäärille. Ootko sä käynyt tätä kutsumuskamppailua? Olen. Joo, ja se lähtee sieltä ihan siis oman hengellisen elämän tavallaan niin kuin niistä päämääristä, koska se liittyy siihen kutsumukseen. Että mä oon huomannut siis, ja, että se on ihan siis hengellisen elämän lainalaisuus, että jos sä haluat lähelle Jeesusta, niin se käy kuoleman kautta siis sillä tavalla, että sun täytyy kuolla sellaisille asioille sinussa, jotka ei ole hänen mielenmukaisia. Ne voi olla hyviäkin asioita, mutta ne ei ole niitä, mitä hän haluaa sulle. Tai sitten ne on hyviä asioita, mitä hän ehkä haluakin sulle, mutta hän haluaa ne sulle toisella tavalla. Hän haluaa, että sä et pidä niistä kouristuksenomaisesti kiinni ja pelkää menettäväsi niitä. Kun sä päästät niistä irti, etkä tiedä, saatko sä koskaan niitä takaisin. Ja se voi olla, että hän antaa ne sulle takaisin, mutta toisella tavalla. Mutta just se irti päästämisen hetki, sitä kuvataan pieneksi kuolemaksi ja se kyllä on sitä, koska se on niin kuin sille, se on, niin niitä niin kuin täytyy olla. Sä et odota niitä, sä et halua niitä, mutta jos sä haluat, että on elämää, niin täytyy olla niitä. Mutta niiden takana on myöskin sitten Jumalan siunaus ja semmoinen se puoli, mitä Jumala antaa palvelustyöhön ja sinunkin elämääsi on antanut. Mikä tässä
kutsumustyössä on kaikkein rikkainta? Mitkä on niitä hienoja hetkiä? Mm. Kaikkein rikkainta on se, että kun mä saan nähdä, että jotenkin sillä, mitä tekee, on ihan kaikista merkitystä. Että mä saan olla niin kuin isossa kuviossa, mutta pienenä osana siinä, että joku tulee uskoon. Joku kasvaa uskossa, joku vahvistuu, tiedäksä, joku saa niin kuin lisää voimaa tehdä tai niin kuin rohkaisua tehdä, niin kuin jatkaa tällä tiellä. Mutta joku tulee uskoon, niin se on se, mikä niin kuin saa mut lähtemään kotoa, heräämään 4 aamulla kotona ja lähtemään jollain aikaisella vempeleillä taas. Mua motivoi hirveästi mun työtoverit. Siis aivan hirveästi, kuinka he niin kuin... Sulla on läheisiä työtovereita, vuosia sinun vierellä kulkeneet. Sekä kotimaassa ja sitten tietenkin ulkomailla myöskin, mutta niin kuin se yhteisöllisyys, eihän meitä ole tarkoitettukaan yksin tekemään näitä asioita. Se on ihan siis kaikessa niin. Mä tapasin Niina varmaan ensimmäistä kertaa vuonna 2000, kun oltiin saatu sellaiset soittoyhteydet ja Niinan edellinen kitaristi ei enää pystynyt jatkamaan. Ja sitten yksi Niinan studiohemmo oli suositellut mua ja mä olin sitten harjoitellut jonkun biisin ja tapasin Vaasassa ruotsalaisen Sionin salissa, missä vapisevin käsin sitten soitin Moods-nimisen kappaleen, Niinan kappaleen ja kysyin, että kelpaako joku tällainen ja siitä se lähti ja sitten vuonna 2000 heinäkuussa, niin ensimmäisen kerran sitten Kruunupyyssä soitin Niinan ja sitten oli Kaarle Mannilla siellä keikalla ja siitä se lähti. Mä tietysti kun olin itse ollut vasta vähän toista vuotta uskossa, mä odotin, että Niina olisi sellainen pyhyyden ja rauhallisuuden perikuva ja sitten kumminkin siinä kun aloitettiin keikkailemaan, niin mä huomasin, että Niinahan oli hyvä jätkä ja Niinan kanssa oli helppo olla ja sanotaan näin, että 6 vuotta siinä, kun säästin Niinaa, niin oli mulle sellaista, tai mä koin, että se oli sellaista harjoitteluvaihetta, että 6 vuotta meni, että me saatiin niin kuin oikein se loksahtaa ja nyt tietysti ollaan tehty vaikka mitä, ollaan sellaisia varmaan satoja tuhansia kilometrejä ainakin lentäen oltu ja matkassa. Ja Niina on hyvin pedantti, haluaa kosketuksen ihmisiin aidolla tavalla, ei halua soittaakaan sillä tavalla, ettei näe ihmisiä salissa. Että silmäkontakti ja tällainen on hyvin tärkeä. Ja haluaa hoitaa asiat hyvin. Tietysti kun me ollaan vankiloissa, me tingitään määrätyistä asioista, mutta silloin on kyse ihan pelkästään puhtaasti evankelioinnista. Ja myös tietysti täällä Suomessa ja Euroopassa, kun soitetaan, niin mun mielestä parasta on Niinassa, että Niina ei vaan lamppua vakan alle, vaan nimenomaan me aina pyritään osoittamaan Jeesukseen. Ja viihdettä on maailmassa tarpeeksi ja säästäminen on muuttunut suuremmaksi ja suuremmaksi iloksi, koska meillä synkkaa hyvin yhteen. Ja ollaan me itkettykin välillä, raskaita reissuja oltu ja vauhti on ollut aika kiihtynyt tänään viime vuodet ja siitä saa kiittää yläkerran Herraa ja rukoilkaa Niinan puolesta ja meidän kaikkien puolesta, koska tämä on välillä tosi vaativaa myös. Yksi tällainen suuri siunaus, jota sinun palvelutyösi on suomalaisille tuonut, on Hilja Aaltosen runoihin sävelletty ja tehty levy Avoin taivas. Se taidettiin äänittää vuonna 2012 muistaakseni. Ja se möi välittömästi heti seuraavana vuonna kultaa. Kultalevyjuhla oli vuonna 2013. Ja oli kiinnostavaa kuulla, kun kävit tätä tunnettua vapaakirkollista evankelistaa Hilja Aaltosta tapaamassakin Tampereella Koukkuniemen vanhainkodissa tämän projektin aikana ja äänitysten alkuvaiheessa. Minkälainen kokemus sulle Hilja Aaltosen tapaaminen oli? Se oli hieno kokemus. Olette molemmat evankelistoja. Joo, ja mä olin vähän ottanut selvää hänestä, kun mä en niin paljon tiennyt hänestä kuin muut suomalaiset tiesi, mutta mä olen lukenut hänen elämäkertansa ja kyllä mä tiettyjä odotuksia oli. Silti se oli vähän erilainen, se oli parempi vielä sillä tavalla, että mä niin kuin, ehkä sellainen, montakin asiaa voisi nostaa sitä esille, mutta mä tajusin ne sen, että kun ihminen on kauan kulkenut Jeesuksen kanssa, niin kuin Hiljakin varmasti oli siinä vaiheessa ollut yli 80 vuotta uskossa, kun hän oli semmoinen yli 100-vuotias siinä, niin susta tulee enemmän, kun se menee niin kuin se pitää mennä, niin susta tulee enemmän oma itsesi.
Ja Hilja tässä puhukin sitä paljon. Hän sanoi, että jokaisen pitää olla oma itsensä. Ja hänestäkin se näkyi niin hyvin, että hänestä oli tullut Hilja enemmän vaan. Hän oli hyvin hauras jo siinä vaiheessa niin kuin fyysisesti totta kai. Ja hän oli siis makuullaan, ei pystynyt sillä tavalla niin kuin istumaan eikä seisomaan. Mutta ne silmät, kun ne oikein loisti sieltä, sellainen niin kuin valppaus ja sellainen hiljainen sellainen niin kuin auktoriteetti myöskin. Mutta ei mitään sellaista, että te pienet siellä alhaalla, vaan siis sanoo, että enemmän sanoo, että hei, mä oon Hilja, kuka sä oot? Ja sitten myöskin huumorin taju ja sellainen niin kuin nasevat kielikuvat ja sellainen että ihana kombinaatio. Jumalan tiellä tullut myöskin ihmisenä omaksi itseksi aidolla tavalla. Tämä Hilja Aaltosen runoihin tehty levy, jonka laulut Hannu Huhtala sävelsi, on sillä tavalla mielenkiintoinen, että sä olet aikaisemmin tehnyt paljon englanninkielistä musiikkia ja useat ulkomailla äänittänytkin näitä levyjä. Ja tämä oli sullekin vähän uutta kokemusta, tämä tehdä suomalaisessa studiossa suomalaisia lauluja, tehdä vielä niin kuin toisen ihmisen tekemiä lauluja. Kommentoi sitä, miltä tämä kokemus tuntui. Joo, kyllä se oli semmoinen vähän niin kuin hidaskääntyinen ja ihan siis silläkin tavalla, että kun mä laulun tekijä itse ja en ole siis tehnyt koskaan sellaista niin kuin levyä, että olisi muiden musiikkia pelkästään, niin jo se ajatus oli mulle semmoinen, että miten tämä tehdään. Mutta kyllä sitten kun mä tosiaan otin selvää Hiljasta ja luin hänen elämäkertansa ja kun mä tajusin, että hän haluaa samaa asiaa kuin minä. Yhteinen missio. Joo, että vaikka hän on niin kuin tavallaan niin eri taustasta, hän on sellainen oikein niin kuin jollain tavalla suomalaisuuden perikuva jollain tavalla ja tietysti eri sukupolvesta ja näin, niin sitten kun mä tajusin sen, niin sitten mä tajusin myöskin, että okei, mä haluan laulaa näitä ja mä voin olla niiden takana, niiden laulujen takana. Kielen käyttö oli varmasti erilaista kuin mitä itse kirjoitat. Joo. Mutta Avoin taivas-levy oli suuri siunaus Suomen kansalle, voi melkein sanoa. Sitä YouTubesta jotakin laulua katsottiin 350 000 kertaa, ja ne on semmoisia lukemia kyllä, jotka jo koskettaa valtavaa määrää ihmisiä. Ja levyä ostettiin, ja monet ostivat sitä niin kuin monta kappaletta, jakoivat sukulaisilleen ja ystävilleen ja työtovereilleen. Siunaus levisi sen kautta. Minkälaista palautetta sä sait tästä levystä? Mä sain just niinku sellaista palautetta, että se on vaikuttanut ihmiset. Mä niinku tajusin heti, kun mä kuulin sitä palautetta sitten, että wow, että tässä pyhä henki vaikuttaa. Et me ollaan totta kai tehtiin parhaamme, ja se pitää tehdä, mutta se ei riitä. Vaan sitten niinku se, että haluaako pyhä henki tehdä sillä jotakin, onko hän siinä, niin se sitten niinku, se tekee sen, että sillä on tällainen vaikutus. Mä tavallaan niinku katsoin sitä ihan sivusta myöskin, ja mä pystyin ihan niinku yhtymään siihen, koska mä tajusin, että ei se ole. Mä oon tässä vaan mukana, niin kuin me muutkin, jotka oltiin tehty sitä. Ja iloitsin siitä, mutta se palaute oli sellaista, että se niin kuin, että pyhä henki puhuu ihmisille niiden laulujen kautta. Se rohkaisee, se tekee sellaista, mitä henki haluaa tehdä. Ja ihan siis sillä tavalla siis todella niin kuin voimakkaita asioita niin kuin johtanut. Ja Jumala itse on se, joka antaa sen siunauksen sateen, niin kuin tämänkin levyn kohdalla antoi. Nina Åström, syksyllä tosiaan on ilmestynyt kirjasi Nina Åström toisin silmin. Tämän kirjan tekemisen aikana on käyty tavattoman paljon keskusteluja, jotka ovat koskettaneet sinun ja sinun läheistäsi, sinun perheesi elämää hyvin syvälläkin tavalla. Onko tämä ollut ihan helppoa avata lukijoille omaa elämäänsä sillä tavalla, kun olet tässä kirjassa tehnyt? Ei todellakaan. Ehkä se on kuullut mun luonteenpiirteeseenkin, mutta kun tätä on multa niin kuin jo aikaisemmin, siis joitakin vuosia sitten kysytty, niin mä olin niin kuin, että ei ole ajankohtaista. Mutta se on ehkä mä oon tällainen aina. Mutta varsinkin tässä, niin tämä ei ollut yhtään mulle itsestäänselvä tämä asia, että näin tehdään. Joudutko miettimään joidenkin aiheiden äärellä, että mitä kerrot ja mitä et halua kertoa? Joo. Tällaista rajankäyntiä. Joo. Koska mä koen kyllä niin, että siis aina mä ajattelen, että kun mä oon niin kuin myöskin
kun mä oon esiinnyn ihmisille, niin mä haluan olla henkilökohtainen sillä tavalla, niin kuin, mutta mä ajattelin, että se on toisenlaista. Että sitten niin mun ei välttämättä, niin kuin, kun mä oon lavalla, niin mun ei niin kertoa jotain sellaista, että voi kun mulla kävi nyt näin ja näin ja näin. Ja mä oon pitänytkin niitä asioita hirveästi niin kuin sisälläni ja ajatellut, että mun välttämättä, niin kuin, eikä välttämättä tarvikaan tietenkään. Enkä mä myöskään ajattele, että julkisuus on semmoinen paikka, missä niin kuin pestään jotain likapyykkiä tai semmoisia. Mm. Tässä tosiaan nyt ei ole tehty sitä. Mutta sitten mä tajusin kuitenkin, että tämän tarinan kertomisen kannalta ja niiden asioiden kannalta, mitä mä haluan, ne asiat, mitä mä haluan tuoda. Ja niin kuin ne sellaiset, mitä tässä ehkä on sitten oppinut tai on oppinut, mitä Jumala on tehnyt ja mitä Jeesus on, niin että niistä tulee sellainen kokonainen, jotenkin niin kuin semmoinen ehjä. Mm. Ja siinä täytyy olla myöskin tällaista. Täytyy olla kipua mukana. Niin. Että, ja mä, niin kuin, mä tajusin, että tämä täytyy tehdä. Mutta ei se ihan helppoa ollut. Se on hienoa, että teit, koska tässä sinun kirjassasi Toisin silmin sitten kerrot monistakin elämäsi kipukohdista. Ja se on kyllä jotakin semmoista, mikä tekee sinusta paitsi Jumalan ihmisen, niin myöskin samalla inhimillisen ihmisen. Ja nämä kokemukset tulevat monelta puolen valotettua tässä kirjassasi. En yhtään ihmettele, että Niina voi tehdä jotain vankilatyötä jossain Venäjällä tai Ukrainassa tai milloin missäkin. Hän voi olla Albaniassa. Hän on ihan luontevasti siellä. Niinas on herkkyys ja rohkeus vierekkäin, uteliaisuus ja viisaus. Uskokaa tai älkää, Niina ei saa ihan mihin tahansa juttuun mukaan. Hän kyllä pitää oman päänsä. Hän sopeutuu monenlaisiin olosuhteisiin. Ja voisi sanoa, että hän tuon sopeutuu kaikkiin olosuhteisiin. Ja hänellä on paljon tilannetajua ja tilannekomiikkaa. Kykyä nauraa myös itselleen ja olla vähemmän turhan tärkeä. Ja Niina pystyy ottaa tämmöisen tähden roolin, staran roolin ja toimii luontevasti siinä. Mutta Niina on hyvin samannäköinen joka paikassa. Että hän voi olla eri rooleissa, mutta hän on aidosti siinä. Oikeastaan olen ollut iloinen niistä löydöstä, mitä Niina on niin kuin musiikin alalla tehnyt. Hän muuttaa jatkuvasti muotoja. Kuitenkin ne ihan alussa tehdyt laulut, ne on upeita edelleenkin. Ne on helmiä ja Niina Åström on löytänyt Hilja Aaltosen ja tulkitsee sitä omalla tavallaan uskottavasti siinäkin. Sä käytät mielellään tätä sanaa kommunikoida ja myöskin itse koet itsesi kommunikoijaksi. Sivuminen sanottuna myöskin paljon olet pitänyt koulutusta ja opettanut kommunikoinnista esiintyjä tuolla maailmalla liikkuessasi. Niina Åström, kun sinä olet evankeliumin kommunikoija, kun sinä menet konsertteihin ja esiintymään ihmisille, sinä puhut heille, sinä laulat heille. Sano tähän loppuun, mikä on sinun tärkein viestisi, minkä haluat kertoa? Mä sanon heille sen ja mä sanon tässä, mä sanon sulle ja kaikille. Se on oikeastaan vaan niin kuin se yksi laulu tai se yksi puhe, niin kuin mä ajattelin, että mulla on. Ja se on se, että Jumala on luonut sut omaksi kuvakseen. Ja sä oot mittaamattoman arvokas. Jo sen takia. Ja sitten vielä sun arvoa, niin kuin siinä ei ole jo tarpeeksi ja siinä on tarpeeksi. Sun arvoa lisää vielä se, että Jeesus on maksanut susta hinnan omalla verellä. Eli siis Jumalan viattomalla verellään on maksettu susta hinta, koska me ollaan kaikki tehty syntiä. Ja nyt se ovi, joka me ollaan muurattu kiinni, siis Jumalan ja meidän välillä, Jumalan ja kodin, tai siis meidän ja kodin välillä, niin nyt se onkin sitten avattu. Jeesus on avannut sen. Nyt meillä jokaisella on mahdollisuus tulla kotiin ja tulla niin kuin takaisin siihen suunnitelma A:han, se niin kuin mihin meitä oli tarkoitettukin. Ja siihen kutsutaan jokaista. Niin tämä on se, mitä mä joka paikassa haluan sanoa tässä myös. Voin vakuuttaa, että Niina Åströmin elämän tarina on tutustumisen arvoinen. Ja sen voit tehdä hankkimalla itsellesi Aikamedian julkaiseman kirjan Niina Åström Toisin silmin. Tässä kirjassa Niina avaa oman elämänsä kokemuksia, kipuja,
tarinoita, mutta myöskin niitä riemullisia hetkiä, jotka hän on saanut olla Jumalan palveluksessa.